Ukko Pesä on vissiin painunut tuonne sissä. Millähän mehän lähdetään? Kehveli tuli ennä tulemaan, kun oot mä vähän puristunut tuosta. Nipeeksä jää voin kehuu? Eikö kuulu? Se siinä. No? Mekanisti on nää isi. Äläpä enempä. Mitkä sä? Saat se korjattua sen siihen. Mä tässä saa nyt liikkumaan tässä. Se on stanssautunu. Tuo vähän näytä stanssautunu. Se rasva. Vois olla. Noin se pitäis toimia. Takaisin, kun se pitää tähän reunan kato ottaa sen lukun. Mitä tässä sitten väännettää? No siis, tuo on ihan liian syvällä tuolla. Väännettää reilusti sitä ulos. Näkö se nyt? Kato! Tää oli lukku! Noin! Tää on kummanen korjalla. Käy vaikka tuota myllytyskoneen, niin myllytetään mä kohtaan. Mä ajan aion sen saranun sit. Joo. Katkaisulaista jää. Otapa eri laikka varten. Nyt on oikeat pelit. Nyt on oikea laikka.
Kato. Mä varmaan palaan. Tuuppa silleen alempaa, että näkyy kiiltä. Kato. Tuossa.